Moi murmelit. Fiilistelen täällä musiikki. Mä oon menossa tanssikurssille ihan kohta. Mutta tänne mä halusin tehdä tämmösen fiilistelyvideon ja syödä vähän ihan niin vihreitä rusinoita. Koska mulla on 3 tunnin tanssisessio edessä. Ja mä en äsken syömään vaan vähän semmoista pasta salaattia, mitä mä tein eilen illalla itselleni. Mä oon ottanut sen töihin mukaan, koska mä olin iltavuorossa töissä. Mä haluaisin fiilistellä, koska mä sain aika mielettömän kommentin edelliseen videoon. Sanottiin, että no niin hyviä, että mun terve suhtautuminen ruokaan on auttanut tätä ihmistä hänen syömishäiriössänsä. Hän niinku itkien katsoo mun videoita. Mä silleen, wow. Jos mä pystyn auttamaan jotain ihmistä pelkästään sille, että mä jaan mun ruokaa, mitä mä syön. Ja miten niinku ilolla ja onnella ja rakkaudella mä nautin mun ruokaani. Mun oli ihan mahtavaa. Mutta on siinä joutunut itsekin tekemään aika paljon hommia. Että on oppinut suhtautua ruokaan niin kuin ystävänä. Ruoka on mun ystävä. Mä saan tästä energiaa, mä jaksan elää ja tehdä. Mä jaksan tanssia, mä jaksan nauttia elämästä. Ja kun mä ravitsen itteeni semmoisella ruoalla, mikä tekee mulle hyvää. Antaa mulle energiaa, mun soluille energiaa. Musta oikeanlaista, terveellistä ravintoa. Ja silloin mä oon myös parhaimmillani. Se ei ole aina ollut niin. Mä oon joutunut opettelemaan sen kokeilemalla. Jokaiselle varmaan on vähän niin kuin eri jutut, mutta mulle toimii tää ihan sikahyvin tää korkeahiilarinen, vähän rasvainen ruokavalio. Jos on vähän jotain rasvasempaa ruokaa, niin heti tulee näppyjä ja rasvasen olo ja semmonen ällöolo. Olen niin tottunut siihen, ettei syö paljon rasvaa. Sitten mä haluaisin sanoa vielä yhden asian, koska mä en koe, että mulla olisi ollut varsinaisesti mitään syömishäiriötä koskaan, mutta mun sisko sanoi joskus ihan sairaan hyvin silleen, että jokaisella naisella on varmasti jollain tasolla, tai ainakin suurimmalla osalla naisista, jonkinlainen syömishäiriö. Riippuu vähän siitä, että miten sen syömishäiriön haluaa määritellä. Kyllähän mäkin olen niin kuin kamppaillut mun ruoan kanssa ja kokeillut ihan hirveästi kaikkea. On ollut vaikka mitä paastoja ja diettejä ja vaihdutuskuureja ja karppaamista ja kaiken maailman hulluja ruokavalioita, mitä mä oon kokeillut ja diettejä. Kunnes mä oon luultavaltanut sen, että niistä ei ole mitään hyötyä. Mieluummin sitten tekee semmosia pysyviä elämäntapamuutoksia ja syö semmoista ruokaa, mitä voi syödä. Tai se syö sillä tavalla, mistä sä voit nauttia koko sun elämän ajan. Ja mikä antaa sulle parhaimman olon. Ja opetella syömään niin, kokeilemalla. Mut kyllä varmasti niin kuin aika moni nainen kamppailee sen asian kanssa, että mitä söisi ja kuinka paljon. Ja haluaa näyttää hyvältä ja haluaa, että on hyvä fiilis ja haluaa olla hoikka, pysyä hoikkana. Mut haluaa kuitenkin tuon energiaa, koska monet tekee sit sen virheen, että ne rajoittaa sitä syömistä, koska ne haluaa pysyä laihoina ja hoikkiina. Ja hyvännäköisinä. Koska nykypäivänä kuitenkin ihannoidaan semmoista hoikkaa pienikokoista ihmistä, se nyt on vaan niin. Mut sit se aiheuttaa sen, että ei oo energiaa ja on huono olo.
on kaiken näköisiä mielessä olevia ongelmia, kun ei syö tarpeeksi, ei ole energiaa, eikä pysty nauttimaan elämästä. Mä syön, että mä pystyn elämään semmoista elämää, semmoista aktiivista elämää, mistä mä nautin, joka antaa mulle niin kuin nautintoa ihan hirveästi. Se mahdollistaa myös sen, että mä saan syödä aika paljon. Mä en todellakaan ole rajoittanut mun syömisiä mitenkään viimeisen 4,5 vuoden aikana, kun mä oon ollut vegaani. Nimenomaan korkea hiilihydraattinen, vähärasvainen vegaani. Mä syön niin paljon kuin mä haluan. Ja vielä ehkä vähän enemmänkin. Viime aikoina mä oon syönyt kyllä niin kuin silleen vielä intuitiivisemmin, että mä syön just silloin, kun mulla on nälkä ja sen verran, kun mä haluun. Että mä en niinku todellakaan, mä en rajoita mun syömisiä, mä en myöskään vedä mitään övereitä. Mä kuuntelen itteeni. Mä syön just sen verran. Okei, mä otan nää mukaan. Sitten mulla on vettä, tanssikengät, muuta ei tarvita. Rumbaa 3 tuntia. Hei, ihana kun katsoit ja nähdään seuraava video. Kiitos tosi paljon teidän ihanista kommenteista. Tuo on niin mahtavaa saada teiltä kommentteja. Moikka!